Janne Kaakkonen, ensimmäinen esiintyminen Hakamettässä edessä. Minkälaiset tunnelmat? No ihan hyvät tunnelmat, että mukava päästä pelaa Ilveksessä täällä Hakametsässä. Että on täällä muuten tullut pelattua kyllä, mutta onhan se kotijoukkueena pelaaminen tietysti vähän juttu. Sait nyt ensimmäisen ottelun aurettukai Raumalla. Helpottaako se tähän ikätaan valmistautumista? No totta kai kyllä, että tietää vähän, että mitä siellä haetaan joukkueena. Ja itsekin sai yhden valmistautumispelin siinä niin kuin liikaankin alle, että nyt pitäisi olla vähän enemmän hereillä sitten. Oletko nyt joukkueen mukana viikon verran? Millä tämä joukkue vaikuttaa sun silmissä? No ihan hyvältä työtä tekevältä jengiltä, että kyllä sillä äijillä on taitoa ja kaikkea sellaista. Tietysti pieni takalukko on päällä maaleja ja ei ole kauheasti tullut ja pisteitä sitä kautta, mutta uskotaan, että niitä alkaa nyt tulla ja aletaan tekemään niitä, niin saadaan sitten taulukkoonkin pisteitä. Oli tietenkin ottelussa nelosketjussa ja tänään tulee siirto ykkösketjuun, niin tarjotaanko sitä, että myös tulosta olisi tarjotus tehdä? No ainahan se on sama se, missä sitä pelataan, niin täytyy tulosta tehdä, että maalintekopeli, niin siitä täytyy tulla, että jos meinaa voittaa, niin kyllä se kaikille ketjulle on niin kuin ihan sallittua se maalin tekeminen. Sulla on tänään rinnalla Jesse Niinimäki ja Max Talbot. Minkälaiset ketjukaverit sulla mielestä se on? No tosi hyvät, että Niinimäki taitava, hyvä syöttelijä ja Talbot myöskin ja tekee kovaa duunia siinä keskellä. Ja että kyllä, hyvät ketjukaverit on nyt olemassa. Oli tuossa kesällä pitkään ilman sopimusta, niin mikä siinä oli taustalla? No ei siinä sen mitään kummempaa, että odoteltiin, että mistä tulisi sopiva tarjous ja punnittiin vaihtoehtoja ja nyt sitten meni vähän pidemmälle. Mutta sitten Ilvekseen, että tuli yhteydenotto ja se oli helppo päättää lähteä tähän hommaan mukaan. Tänään sulla on vastassa toi sulle itselle kovin tuttu joukkue Kalpa Kuopiosta, niin minkälaista ottelua sä tänään odotat? No tiukkaa peliä. Tietysti, että Kalpa on hyvä jengi ja sarjataulukossa siellä yläpäässä, että kyllä meidän täytyy haastaa enää lähteä. Mutta tietysti kotipeliin täytyykin lähteä vähän itse sitten viemään ja koittaa saada sitä painetta sen Kalpan päätyyn ja sitä kautta sitten kääntää sitä maalien muodossa eduksi meille. Mitä sä uskot, että mitä sä tuot itse lisää tähän Ilveksen joukkueeseen? No tietysti vahvuudet on siinä hyökkäyspelissä, että koittaa sitä rakennella paikkoja ja koittaa päästä itsekin päättämään ja tulosta olisi kiva tehdä.